Että se on muutenkin ehkä poliitikoilla huomaa, että varsinkin eduskunnassa, se on tietysti eri joku kaupunginvaltuusto, niin siellähän suurin osa tulee mistelijä tavallisesta työpaikasta, siis politiikan ulkopuolelta tulee sinne kokoukseen ja on ne niin kuin arjen asiat lähellä ja se on se koko idea, mutta sitten kun eduskunnassa, niin sinne on aika helppo kuplautua ja sitten tuntuu, että jotkut ihan uudetkin kansanedustajat saattaa olla, että ne vetää jotain roolia, jollahan ne äänet pitää kerätä ja sitten se johtaa vähän siihen, että poliitikot esittää poliitikkoja ja se on mulle aika vasten mielestä. Miten sä pidät huolta siitä, että sä pysyt jotenkin aitona ja omille arvoille ja asioille uskollisena? No tietysti se, sanotaan näin, että kun mä en ole ikinä poliittista uraa silleen ajatellut rakentaa, että mulla olisi joku brändi, että tavallaan usein taitavimmat poliitikothan on niin, että heillä on joku asia, josta heidät tunnetaan, josta heidät muistetaan ja hyvin toimivassa puolueessa on vähän niin kuin läänitetty, että jokaisella kansanedustajalla on joku asia, että sitten jos TV:ssä puhutaan ilmastonmuutoksesta, niin sitten kutsutaan se asiantuntija tai että on niin kuin, ja itse on ollut semmoinen yleispoliitikko, no ehkä sekin on niin kuin itselle joku tämmöinen, tai niin kuin en ole koskaan ajatellut, että olisin yleispoliitikko, mutta, tai että haluaisin olla, mutta että se on jotenkin muodostunut semmoiseksi, niin roolihan se on varmaan sekin, mutta että se kuitenkin helpottaa sitä, että kun pitäisi olla kiinnostunut kaikesta ja kuitenkin valtavasti tapaa ihmisiä, ihmiset lähettää viestejä, niin sitten niin kuin sitä kauttahan sitä, sanotaan, että kyllä Suomessa kaikki poliitikot on lähempänä kansaa kuin monissa muissa maissa, että kuljetaan julkisilla liikennevälineillä ja seistään tuolla räntäsateessa ja ainoastaan ministereillä on turvamiehet ja kyllähän tämä on niin kuin onneksi vielä aika tämmöistä. Niin säkin tulit Sporalla. Se on hassu, että sit, kun sä oot ollut ministerinä ja nyt sä sit kuljet Sporalla silleen, että se loppuu se mustalla autolla kulkeminen sit, ja sit oot tuolla ihan kansan parissa kuitenkin, että se on kiinnostava muutos. Sehän on niin kuin yö ja päivä. Et sit, silloin kun valittiin ministeriksi, niin sit heti ekana päivänä tulee aamulla oma autokuljettaja kotiovelle ja koko päivän joku muu miettii sun puolesta, sä vaan menet paikasta toiseen ja joka paikassa hännystellään, aina noustaan seisomaan, kun ministeri tulee ja sitten illalla palautetaan siihen ovelle ja koko ajan turvamiehet. Mua nauratti, kun mä asuin Länsimäessä 7 vuotta, mentiin Länsimäkeen ottamaan jotain kuvia ja sitten sinne tulee turvamiehet mukaan ja mä olin silleen, että tämä on niin kuin maailman rauhallisin ja turvallisin paikka olla, mutta ja sitten yhtäkkiä saattaa tavallinen kansanedustaja. Ja sitten tosiaan ei ole turvaa, ei ole mitään ja sä ootkin normaalia. Kyllä vieläkin aika rauhassa saa olla, että se on ehkä suomalaisissa hyvä puoli, että kun otetaan etäisyyttä, niin huomaa, että jotkut ehkä julkisissa tunnistaa, mutta hyvin rauhassa saa olla. Et ehkä siinä olisi ero, että jos asuisi jossain tuolla kauempana maakunnissa, niin sitten olisi enemmän niin kuin paikallinen julkis, mutta nyt on vaan pääkaupunkiseudulla niin aika tavallinen rivikulkija. Tavallinen rivikulkija. Niin. Mutta Jussi Saramo, tervetuloa Kuka sä olet -podcastiin. Arvostan, että sä tuut joulukiireiden keskellä, otit aikaa tälle, vähän säädettiin aikatauluja ja onnistu näin, niin tosi kiva just ennen joulua tulit. Makeeta, mä oon sut jossain, mä en tiedä muistut, mä joskus sut jossain sosteristeilyllä, me ollaan vaihdettu muutama juttu jossain oluen parissa ehkä niin kuin aikoinaan, way back, siitä on aikaa. Sä oot kuitenkin ollut silloinkin jollain tavalla, sä oot ollut vasemmistonuorten puheenjohtaja, sä oot ollut kuitenkin, vaikka sä sanoit tossa, että sä et ole ehkä ihan tyypillinen poliitikko, mutta sä oot kuitenkin ollut sellaista vaikuttamisduunia tehnyt järjestömaailmassa ja vasemmistonuorissa ja sitten hakenut pari kertaa, tosi lähellä ollut pari kertaa, että sä pääsit eduskuntaan, oliko se ihan niin kuin, ei ollut monistakaan äänistä kiinni? No jos paperilla katsoo, niin voi katsoa, että tyypillinen poliittinen broileri, että nimenomaan, mä olen ollut jo vasemmistonuorten puheenjohtaja, tosiaan siitä on jo aika kauan aikaa, että lähinnä ehkä hain sitä, että mulla ei ollut koskaan semmoista urasuunnitelmaa, ja mä olin jo päättänyt vakaasti, että mä en enää hae eduskuntaa ja että niin kunnallispolitiikassa touhuilen ja mä oon aina ajatellut puolueen niin kuin sellaisena, aika perinteisesti sellaisena kansanliikkeenä, jossa sitten jokaiselle lankeaa joku rooli. Ja 2011 olin tosiaan hyvin lähellä
tulla valituksi, että Helsingin Sanomien, olikohan niin, että etusivulla kerrottiin, että tulin valituksi ja sisäsivulla, että en tullut, että se oli Espoossa yksi äänestyspaikka, joka sitten käänsi sen. Ja muistan, kun kaikki oli vaalivalvojaisissa aivan hajalla mun puolesta ja mä olin vähän silleen, että no eihän tässä mitään, että ja itse asiassa pääsin sitten erityisavustajaksi, joka oli tosi mielenkiintoinen työ. Miltä se tuntui sitten, kun toisen kerran kävi vähän samanlainen juttu? Niin, no joo, sitten 2015, niin silloin, että mä oon siis ollut 6 kertaa ehdolla ennen kuin tuli valituksi. Ai, sä oot ollut, okei. Mutta että ne oli tosiaan, ne ekat kerrat oli silleen, että Uudellamaalla Vasemmistoliitto oli ei kovin suosittu puolue, sanottiin aina, että auringonlaskun puolue, ei ole ketään nuoria, ja sitten mä en ollut puolueen jäsen edes, mutta piti saada nuori naama, tiedettiin, että mulla on vasemmistolaisia ajatuksia, mä sanoin, että no voi mun naaman sinne laittaa mainokseen, mutta että mä en pari eka kerran oikeastaan kampanjoinut. Mutta sitten tosiaan ihan tosissaan 2015 ajattelin, kun viimeksi olin niin lähellä, että nyt painetaan täysiä ja 2011kin. Ja, no sitten se olikin vielä, se meidän toinen paikka oli vielä kauempana, että sinänsä mä olin niin kuin kakkosena meillä, mutta se ei riittänyt. Ja sitten sen jälkeen mä sain tosi, ja sen takia mä oon varmaan sosteristellyt, me ollaan tavattu, kun mä oon ollut sitten tuolla Solariksessa tuettuja lomia järjestämässä, ja se oli kyllä niin, niin mahtava työ, että mä en sieltä oikeastaan halunnut pois. Mutta sitten Arhimäki ja Andersson suostutteli mut lähtemään vielä ehdolle, ja tulin sitten valituksi. Joo, ja nyt on aika niin kuin huikea ura, poliittinen ura sitten, että sä olit Marinin hallituksessa opetusministerinä. Kauan sä olit? Vajaan vuoden? Se oli vain 7 kuukautta, sitten, joo. Joo, että se oli aika hillitön nousu sitten yhtäkkiä ihan tuonne politiikan huipulle. Niin, no itse asiassa siinähän sitten, kun mä olin liin tuuraaja, niin mä olin myös hallituksen johtoviisikon jäsen. Niin mä koko ajan ajattelin, että no kyllähän tämä niin kuin, että mä olin ollut niin monesta mukana, mä ajattelin, että no tämä johtoviisikon jäsenyys se menee, mutta että opetusministeriöttä mä vähän sillä lailla mietin, että kun mä en ole ollut valiokunnassa päättämässä niistä. Mutta sitten tullaan siihen yleispoliitikkouteen, siis siihen, että nytkin kun mä oon ryhmäpuheenjohtaja, että pitää niin kuin kaikesta olla vähän kärryillä, niin kyllä siihen tosi nopeasti. Meillä on Suomessa kuitenkin huippuosaaminen ministeriöissä ja virastoissa ja ministerillä on kaikki Suomen parhaat asiantuntijat, vaikka ulkomaisetkin käytettävissä, niin, niin sitten aika nopeasti mä tajusin, että turhaa tätä jännittää, että jokainen on joskus ekaa kertaa kaikissa ministeritehtävissä. Joo, se miksi mä halusin, susta on tullut tosi hyvä fiilis, kun sua on nähnyt ja mitä mä oon kuunnellut sun jossain muissa podcasteissa, missä oot ollut vähän kuunnellut muuta, niin susta tulee se fiilis, että sä puhut tosi aidosti ja oot aika valmis puhumaan, silleen, ei ehkä tyypillisesti poliittisesti väistele kaikenlaisia kysymyksiä, vaan että se on ollut tosi makeata ja virkistävää, mutta johtuuko se vaan siitä, että sä et ollut vielä niin pitkään? No joo, kiitos. Nyt mä ehkä palaan myös sun aikaisempaan kysymykseen siitä niin kuin, tai noista rooleista. Että mä en ole esimerkiksi ikinä ollut esiintymiskoulutuksessa. Joskus kauan sitten oli joku isolle porukalle, missä kerrottiin, että miten ollaan TV:ssä ja tämmöisiä niin kuin jotain perusasioita, mutta että mä en ole halunnut olla siinä mielessä oikea poliitikko, kun sittenhän se menee semmoiseksi, että no yksi kultainen sääntö on esimerkiksi se, että ihan sama mitä toimittaja kysyy, niin sun pitää vastata se sun ydinviesti. Joo. Ja mä itse pidän sitä niin, niin falskina ja hirveänä, mutta tavallaan ymmärrän, että silloin jos sulla on, ja itsekin silloin sain olla näissä puoluejohtajien tenteissä, että jos sulla on 9 puoluejohtajaa, jokainen saa sen muutaman minuutin aikaa. Mä tavallaan ymmärrän sen ajattelun, että se on tavallaan epäreilu, että sun kohdalle tulee sellainen kysymys, joka voi olla irrelevantti sulle tai niin kuin vaikea tai että jokainen haluaa tuoda sen oman ydinviestin, joka on joko tärkein tai sitten pahimmillaan se ei ole sulle tärkein asia, mutta se on se, mikä joku mainostoimisto on miettinyt, että millä ne vaalit voitetaan. Niin totta kai siinä jokainen haluaa sanoa sen oman sanottavansa, mutta sitten en mä usko, että katsojatkaan sitä arvostaa. Että kyllä mä oon siis saanut palautetta myös siitä, että mä vastaan kysymyksiin, että se on hyvä asia ja sitten mä oon ajatellut, että ehkä se on nyt sitten mun vahvuus, että mä en niin kuin tee työtä sen eteen, että mä olisin mahdollisimman hyvä media esiintyjä, vaan enemmänkin sen eteen, että mä tietäisin mahdollisimman tarkkaan, mistä mä puhun. Silloin on helppo myös pärjätä, koska kun sä tiedät ja oot varma siitä, mitä sä puhut, niin sun ei tarvitse miettiä mitään kiertoilmaisuja.
Sitten jos sä et tiedä, niin mä uskon, että ihmiset arvostaa myös sitä, että sanoo, että ei tiedä, eikä sitä, että lähtee sitten rakentamaan jotain, mistä kukaan ei ymmärrä mitään, käyttää jotain sivistyssanoja. Ja... Kuin helppoa se on poliitikon sanoa, että mä en tiedä tästä asiasta. No onhan se usein vaikeata. Tai mä luulen, että yleensä ihmiset myös ymmärtää, että on asioita, mitä kukaan ei voi, tai sanotaan, että joku tietää, mutta kukaan ei voi tietää kaikkea. Mutta kieltämättä, no tämä nyt on vähän tyhmä vertaus, mutta poliitikkoja kysyttiin TV-tietokilpailuun. Mä olin sille, että mä en todellakaan halua mennä tuohon, että mä jäädyn ihan varmasti jossain yksinkertaisessa asiassa. Et totta kai silloin, jos joku asia, mikä pitäisi tietää, niin silloin se on tosi vaikeaa sanoa, mutta Niin kuin ei kuitenkaan, mä en tiedä, haluaisi kukaan nyt robotteja sinne sille eduskuntaan, että jotenkin se sellainen ihmisyys ja ihmisenä vastaaminen niin kuin oikeasti asioihin, niin sehän on tosi viehättävää. Se on välillä just politiikan seuraaminen on vähän raskasta silloin, jos tulee niitä automaattisia oman agendan vastauksia, eikä niin kuin oikeaa dialogia tai keskustelua. Niin. Millaista oli olla tuossa viisikossa ainoana miehenä? No, en mä oikeastaan, ne ketkä siinä oli... Kun oli pelkkiä naisia ja heiltä kysyttiin, että saunassa kun te teette päätökset. Ja mä ymmärrän, että se oli vähän hassua, kun puhuttiin, että 70-luvulla miehet teki päätöksiä saunassa. Joo, en kokenut koskaan, että mut olisi pudotettu saunareissulta pois tai mitään. Että ei siinä, sanotaan, että aika vahvoja tunteita oli välillä kaikkea, mutta niillä ei ollut kyllä mitään tekemistä sukupuolien kanssa, vaan enemmänkin puolueiden erojen. Ja sanoisin näin, että mä sen verran hyvin tunsin ne ihmiset, ketä siinä oli, että ei edes niin kuin meidän inhimillisten erojen, vaan ehkä meidän taustaryhmien erojen. Et koska siinähän sä et, vaikka sä kuin haluisit tehdä jonkun diilin sitten ja miettisit, että tämä on hyvä, niin kyllähän sun pitää saada se sun oma ryhmä mukaan. Ja sä pelaat sun oman ryhmän pelimerkeillä ja heidän reunaehdoillaan. Ja ehkä ne tilanteet, mitkä tuntui kaikista pahimmilta, oli semmosia just, että sä tiedät, että sua vastapäätä istuu ihminen, jonka mielestä tämä pitäisi ratkaista näin, mutta sä tiedät, että se ei voi ratkaista sitä niin. Sä sanoit, että vahvoja tunteita oli politiikassa. Onko politiikassa yleisestikin tunteille tilaa ja oliko toi, johtuiko se siitä, että oli enemmän tunteita, koska keskimäärin varmaan vois sanoa, että naisilla on ehkä parempi tunneyhteys, mikä on tälleen niin kuin tulevana terapeuttina tosi tärkeä asia, mutta että useimmiten voi keskiverron varmaan sanoa, että naiset on myös enemmän touchissa tunteidensa kanssa. No kyllä mä voin ton allekirjoittaa, siis jos mä nyt taas eksyn ihan hetkeksi aiheesta, niin mä nuorempana vapaaehtoispohjalta valmensin salibändy tyttöjä ja poikia, tai ensin poikia ja sitten tyttöjäkin ja sitten naisia ja hetken miehiäkin, niin olihan se aika iso ero, ja nimenomaan ne tunteet ja naiset itse asiassa kyseenalaisti enemmän, ne kysyi enemmän. Tai miehet saattoi kyseenalaistaa, mutta ei ne kertonut sitä, että ne teki mitä heitä huvittiin, ilman että ne kysy. Et joo, kyllä mä, varsinkin kun puhutaan ryhmädynamiikasta, niin varmasti on eroja. Se, että onko ne sitten kuin opittuja, ja urheilujoukkoja on yhdenlainen yhteisö ja politiikka toisenlainen, ja et en mä nyt lähes siihen ehkä kauhean syvällisesti, mutta ei siellä sitten taas viisikossa, niin politiikassa kyllä se vaan on niin, että ei siellä ole, tai en mä tiedä, onko se edes niin, että ei ole varaa näyttää tunteita, mutta ei nyt kyllä ihan hirveästi näytetä, olit sä sitten mies tai nainen, tai enkä mä tiedä, koinko sitten, se semmoinen, kun siinähän mennään niin kuin välillä on niin kuin tuskastuttavaa, kun mikään ei etene ja alkaa epäilee koko hommaa. Ja sitten joskus joku, mullahan kävi siinä vähän hassustikin, että Säätytalolta satuin kävelemään ulos muutamaa kertaa silleen, että oli just niin kuin joku lauennut ja oli kauhean hyvä meininki. Ja sitten mä olin menossa ulos vähän haukkaa happea ja sitten siinä on kaikki Suomen tiedotusvälineet, kamerat työnnetään naamaa eteen ja sitten niin me ollaan kuultu, että se on ihan niin kuin kriisissä ja kaikki. Ja sitten mä vaan hymyilin, että ei, että hyvin menee. Ja sitten kaikki toimittajat oli vähän, että mikä tämä juttu, että kaikki muut on niin vakavalla ja mä olen niin hyvällä tuulella. Ja siis ihan sattumaan. Mä sain siitä ihan hirveästi positiivista palautetta. Ja joskushan poliitikot myös esittää, että on kauhean vaikeaa. Me ollaan nähty näitä sketsejä tulopoliittisista neuvotteluista. Ne nyt ei ole poliitikkoja vaan, mutta pitää niin kuin, että jos kaikki
kertoo, että menee hyvin, niin sekin on epäuskottavaa. Mutta että siellähän mennään niin kuin aallon pohjalta huipulle monesti neuvotteluissa ja saa jotain läpi ja sitten menettää jotain. Ja, niin ei siinä ne sukupuolierot näy. Kyllähän ne, mistä mä tiedän, ihmisten pään sisällä voi olla eroja, mutta ei niitä kyllä näytetä. Onko se vähän niin kuin, no toki on tullut muutosta monen suuntaan ainakin ymmärtänyt, että kuitenkin perussuomalaisten nousu niin on vähän sitä kulttuuria muuttanut ilmeisesti kuitenkin eduskunnassa. Mutta sitten nyt on joku vaikka terapeutti Ville, joka on muuten tullut kans podcastiin, ihan mahtavaa, niin kuitenkin aika sellaisia tunnepitoisia puheita, niin miten ne on otettu siellä vastaan eduskunnassa? No poliitikoilla on, tämä nyt vähän sillä lailla herkkää, että mä en haluaisi lähteä niin kuin nimillä mainitsemaan, mutta yleisesti tulkitaan, että jotkut poliitikot on myös tietoisesti ottaa sellaisen roolin, että he näyttää tunteita. Eli jos me ollaan vaikka eduskunnan kahvilassa, niin siinä on joku ihminen, joka tosiaan näyttää tunteita, että tämä asia sattuu nyt pahalle, mä oon hallituksessa ja mun pitää nyt tehdä jotain, mihin mä en usko. Ja sit sä meet sinne saliin ja sä et voi näyttää sitä. Ja sitten se menee pönttöön ja niin sit se ei näytä sitä. Ja mä tiedän, että se ihminen ihan aidosti ajattelee jonkun ihmisen parasta, mitä se ei voi siinä tehdä. Ja sitten on taas joku ihminen, joka siinä kahvilassa niin on vähän silleen, että hällä väliin ja sit se menee sinne pönttöön ja se vetää sen roolin ääniväristen. Että on ihan, siis, ja se on just sitä, mitä mä en arvosta. Mutta et se, että mitä ihminen tekee pöntössä, ja tämä ei liity nyt terapeutti Villeen, kun mainitsit nimen nyt, korostan sitä, hän on ihan uusi. Ja näin vaan niin kuin aiemmin mun kokemukset on ollut se, että se, mitä pöntöstä näkyy, niin ei välttämättä kerro siitä, että kuinka vaikeata joku on. Tai... Et se on jollain tavalla kuitenkin showta. Se on valitettavasti. Niin. Se siellä valiokunnassa oikeastaan enemmän sitten nähdään ja vielä enemmän sitten kahvilassa tai kuulemma eduskunnan saunalauteella. Mä en ole vieläkään käynyt eduskunnan saunassa, niin mä en tiedä. Mutta niin. Mut sitten musta se on hienoa, että Ville, riippumatta siitä nyt niin kuin sanoin, että hän on uusi ja mä en häntä sillä lailla tunne, niin on hyvä, että hän on myös herättänyt keskustelua siitä, että minkälaista kielenkäyttöä on pöntössä ja minkälaista siellä salissa. Ja koska se ei ole pelkästään se, että voidaanko me hyvin ja onko meidän työyhteisö nyt, mikä on musta tärkeetä sekin. Mutta se on se myös, että se heijastaa koko ympäröivää yhteiskuntaa. Siis se on vähän niin kuin kaikukoppa. Kyllä se tulee myös sieltä muualta meille, meiltä muualle, koko toi some. Ja Ville on käsittääkseni vieläkin, vaikka on kansanedustaja, niin hyvin suosittu somessa, niin se tapa, millä me puhutaan, niin se menee niin kuin ees taas. Ja kyllä sen näkee, että kun esimerkiksi tiettyjä kansanedustajia kritisoi tai tiettyjä aihepiirejä, niin heti tulee niin kuin todella vihasta palautetta. Ja semmoista suorastaan, niin kuin, et tiedän, että moni edustaja on aidosti pelännyt, minkälaista palautetta tulee niin kuin sitten oman niin kuin turvallisuutensa puolesta ja että kyllä en tiedä, onko sitä pahoinvointia ja vihaa poliitikkoja kohtaan enemmän kuin aiemmin. Ehkä se on nykyään vaan helpompi välittää, kun on kaikki nämä. Niin, vaikuttaako se mielipiteisiin sitten, jos joutuu pelkäämään? No ei se mun mielipiteisiin ole vaikuttanut tai sanomisiin, mutta kyllä mä pelkään, että se on vaikuttanut. Mutta... Kuin toksinen työpaikka eduskunta on? No on se aika toksinen työpaikka, ei sitä voi niin kuin... Ja nimenomaan niin kuin siellä työporukan kesken vai senkin takia, että sitten siellä tulee kansalaisilta ja tulee kaiken näköistä varmaan? Työporukan kesken vähemmän kuin voisi kuvitella. Vaikka mäkin pidän joitain kansanedustajia aika vastuuttomana siinä, miten he puhuu ja mitä he lietsoo somessa, niin siitä huolimatta niin ei meillä siellä niin kuin sillain keskityä toistemme syyttelyyn tai muuta, että ja vaikka salissa otettaisiin tiukasti yhteen, niin kahvilassa ollaan ystäviä, kaikki tervehtii toisiaan ja ei siellä niin kuin ole varaa ruveta miettimään ottamaan henkilökohtaisesti. Mutta
Mutta kyllä se sitten se koko se niin kuin kaikki muu siinä on aika toksista, että joka päivä tulee negatiivista palautetta. Mm. Tulee toki positiivistakin palautetta, mutta... Niin, siis somen kautta vai ihan niin kuin henkilökohtaista viestiä vai luet sä jotain ryhmiä? Mä luen siis kaikki omat viestini, joo, on se sitten Instagram tai, tai XA tai, tai sähköpostia. Tänään tuli perinteiselläkin postilla. Nämäkin on vähän sellaisia, että mä oon ottanut sen ratkaisun, että mä en koskaan nosta niitä julkisuuteen, koska kun ei tiedä mitä ihmiset haluaa niillä, että haluatko ne vaikuttaa siihen, haluatko ne hiljentää mut, purkaako ne vaan omaa pahaa oloaan. Niin sitten mä oon ajatellut, että ehkä kokonaisuuden kannalta on hyödyllisintä, ettei hirveästi niin kuin anna julkisuutta sille, mitä tulee, mutta kyllä niin suurin osa menee vaan toisesta korvasta sisään, toisesta ulos ja Twitterissä, mikä X:ssäkin mä oon nyt ottanut sen roolin, että heti kun menee tietyn rajan yli, niin mä vaan hiljennän tai blokkaan. Mutta pahimmillaan ne menee sitten poliisille ja pahimmillaan sitten oikeuteen asti, mutta... Ja onko niitä kuin usein tuollaista, että ne on niin kuin silleen uhkaavia, että joutuu olemaan peloissaan? No se on kai just miten sen ottaa, että et mä itse aika harvoin sillä lailla ajattelen, että nyt on, että kerran on ollut sellainen tilanne, että oltiin oikeudessa ja että se oli aidosti niin kuin herätti huolta. Mm. Mutta sitten jos sitä rupeaa hirveästi ajattelemaan, niin meillä on aika hyvä systeemi, me ohjataan ne sitten eduskunnan turvalle ja suojelupoliisille ja sitten ne, ketkä ammatikseen osaa analysoida, mikä on oikeasti vaarallista, niin tekee sen. Niin, mä mietin, että kun sä sanoit, että ei voi ottaa tunteisiin, mutta kuitenkin tekin olette ihmisiä siellä, niin miten sä niin kuin kovetat se jotenkin itse, että ne ei osu suhun vai onko sä niin kuin jotenkin oppinut tuossa politiikassa sen vai eikö sä vaan niin kuin tuota ulos sitä ajatusta, mitä siitä, että sä jotenkin käännät sen sisäänpäin vai osaako sä jotenkin torjua siltä negatiiviselta? Miten siltä voi, jos tulee sellaista ikävää, niin miten siltä voi niin kuin suojautua? No mä oon jotenkin aina ajatellut, että se ei vaikuta muhun ja että mä oon niin jotenkin, mä oon aloittanut internet-aktivismin jo ensimmäisten joukossa joskus yläasteella silloin, kun internet oli vaan koulun tietokoneluokassa. Niin mä oon jotenkin ajatellut, että se nyt on vaan semmoinen ympäristö, mutta sitten kyllä mä itse asiassa nyt varsinkin kansanedustajana, kun sitä tulee aika paljon, niin mä oon miettinyt, että ehkä se ei ole se koko totuus, että kyllä se varmaan vaikuttaa tiedostamatta enemmän kuin sitä ajatteleekaan, mutta vaikea sanoa. Tykkäätkö sä myös provosoida? No siis joo ja ei. Että tavallaan, mikä olisi hyvä esimerkki, että kun on poliitikkoja, jotka on noussut kansanedustajiksi provosoimalla, niin kyllä mä heitä tykkään vähän provosoida. Mm. Tyyliin joku bensan hinta on tyypillinen tämmöinen, niin kuin, esimerkiksi nyt kun some on täynnä sitä, että kylläpä on kiva, kun bensan hinta on näin alhaalla, että huomaa, että hallitus vaihtuu, niin kyllä mä sitten heille kerron, että itse asiassa tämä on vielä niin kuin Marinin hallituksen päätöksillä, jota nyt, että ensimmäistä alkaen tulee sitten seuraavan. No onko se nyt sitten provosointia tai ei, niin voisi nämä olla, mutta tavallaan, että kyllä mä niin kuin mielellään korjaan. Mutta yleensä ne on kyllä, mä oon kanssa vähän ajatellut niin, että tai tämä on tämmöinen niin kuin stand-up-koomikkojen juttu, että lyödään ylöspäin. Että jos esimerkiksi Veronmaksajien keskusliitos tulee, että nyt tiesitkö, että nyt oli taas, että Suomessa on korkeampi verotus työntekijöillä kuin Ruotsissa, että niin sitten kyllä mä niin kuin heti vähän trollaankin heitä sekä Veronmaksajan keskusliitto että valtiovarainministeri Purra ja kaikki, jotka sitä levitti, että niin, että jos perutaan tämä kiky, jossa siis siirrettiin maksuja työnantajalta työntekijälle, niin sitten meillä on matalampi kuin Ruotsissa, että tehdään tämä. Ja että okei, mut se, että mä lähtisin niinku provosoimaan jotain random, niin en mä nyt sitä tykkää tehdä. Et miksi mä semmoista tekisin? Sä puhuit veroista ja itse mä olisin sen kannalla, että miksei me nostettaisiin mieluummin veroja, kun leikataan niin kuin vaikeassa asemassa olevilta. Niin
mua kiinnostaisi tosi paljon tietää, että miten se vasemmistoliiton näkemys on siitä veroasiasta ylipäätänsä, että mihin asti voitaisiin nostaa veroja ja miten nuo leikkaukset, onko niissä mitään positiivista? No nyt, kun tämä on niin laaja aihe, niin mä joudun vetämään niin kuin vähän yksinkertaistaen, mutta että kun puhutaan verotuksesta, niin ihmiset yleensä aina ajattelee, että se on se palkkatuloverotus. Ja sitten nyt koko aika hallitus puhuu, että veroastetta ei saa nostaa. Itse asiassa yksikään puolue ei ole esittänyt, että palkkojen verotusta kiristettäisiin, ja yksikään puolue ei ole esittänyt, että veroastetta kiristettäisiin. Ja tämä on sitten se, mikä vähän niin kuin vaatisi pidempää selittämistä. Myöskään te? Ei myöskään me. Okay. Mikä vaatisi vähän pidempää selittämistä, niin on se, että veroaste on siis laskussa, on laskenut jo, mutta laskee tulevina vuosina todella paljon. Josta, no helpoin on ymmärtää se, että me ollaan kerätty niin tolkuton määrä rahaa bensaveroilla, siis me tarkoitan nyt kaikki puolueet Suomessa ja kaikki muutkin maat itse asiassa. Että tota, nyt kun koko ajan tulee siirtymään sähköautoiluun, niin se tota, automaattisesti vähenee miljarditasolla verotus. No nyt jos ei sitä samaa veroteta jostain muualta, niin silloin on vähemmän verokertymää, jolloin on vähemmän rahaa palveluihin johonkin. Eli ilman, että tehdään mitään päätöksiä, niin verotus kevenee kokonaisuutena. Mutta sitten siellä on ihan semmoisia aktiivisia, että esimerkiksi kun työllisyysennätys saatiin viime vuonna Marinin hallituksen aikana, niin sitten tuli viiveellä työllisyysrahasto täyteen. Nyt vähän tästä tulee työllisyysblogi, podcasti, mutta kun työllisyysrahasto tulee täyteen, niin sitten lain mukaan se pitää se raha, ettei saa kerätä ylimääräistä. Ja tota, niin 1,4 miljardin ylimääräinen tuloutus tulee, jonka valtio sitten päätti, tai hallitus, oikeistohallitus päätti, että puolet siitä jaetaan palkansaajille, paitsi osa vedetään takaisin. Ja sitten 700 miljoonaa sellaisenaan tulee yrityksille suoraan veronkevennyksenä. No tota, silloin kun hallitusohjelma on tehty, niin tästä ei tiedetty mitään. Ja yrityksetkään ei tiennyt odottaa tämmöistä, niin sitten olisi saanut kerralla 700 miljoonaa, joka on siis sama mittaluokka kuin kaikki nämä leikkaukset, ne pienituloisille työttömyysturvaan, asumistukeen, yhteensä. Eli pelkästään jättämällä tämä raha valtion kassaan, yritykset ei ole sinänsä niin kuin menettänyt mitään ja tota, olisi voinut leikkaukset perua. Niin tämä on vain esimerkki, mutta eihän tästäkään, niin kun me puhutaan verotuksesta, niin se käydään semmoisella tasolla, että ihmiset miettii just joko bensan verotusta tai palkan verotusta, eikä sitä, että meillä on niin kuin paljon semmoista, mistä ei koskaan puhuta. Luuletko, että nämä leikkaukset tulee vaikuttaa yhteiskuntarauhaan? No joo ja ei. Suomalaisethan on onneksi ja no, joskus myös mun mielestä epäonneksi niin hyvin semmoista sopeutuvaa kansaa, että semmoisista asioista, mistä muualla mentäisiin barrikaadeille, niin täällä puristetaan nyrkkiä taskuun ja tyydytään, mutta yhteiskuntarauha on niin kuin yksi, siis semmoinen, että nyt esimerkiksi kun ammattiyhdistysliike on ilmoittanut, että he ei hyväksy näitä työelämäheikennyksiä, niin kyllä mäkin tunnen ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että ne on täysin väärin ne työelämäheikennykset, mutta silti on sitä mieltä, että ei pitäisi mennä lakkoon, että kun sit siinäkin menetetään rahaa ja tulee niin kuin turhaa tappelua, niin että suomalaiset niin kuin vähän en mä tiedä, onko se meidän historian takia vai minkä, mutta välttää sitä konfliktia. Mutta sitten sitä kautta varmasti, että kyllä kun meiltä enemmän ihmisiä syrjäytetään, niin sitten kun ihminen syrjäytyy, niin silloin se ei enää pelaa, ei näe syytä pelata niillä pelisäännöillä, millä muut näkee syytä. Niin kun, jos ei ole mitään näköalaa, että miksi sä yhteiskunnan osa, niin miksi sä noudattaisit sen yhteiskunnan sääntöjä. Sitä kautta yhteiskuntarauha varmasti järkkyy. Mutta se on siis syy, miksi mä oon lähtenyt politiikkaan, tai miksi mä oon politisoitunut, on juuri se, että mä arvostan tätä pohjoismaista tai suomalaista mallia, varsinkin sitä, mikä se oli silloin parikymmentä vuotta sitten, kun mä oon lähtenyt mukaan. Ja niin kuin koko ajan, kun sitä puretaan, niin se tuntuu tosi väärältä. Niin se on niin hieno systeemi, se on jotenkin ihan niin kuin supersääli, että sitä niin kuin pikkuhiljaa tuntuu, että puretaan sen takia, että eikö siihen ole vaan mitään keinoja tähän toisin. Mä mietin just vaikka sitäkin, kun mä, no siis on mikroyrittäjä, mutta on ollut myös startupissa duunissa, niin ihan sellaistakin, että kun
vaikka ansiosidonnainen järjestelmä, se tuo sen turvan, että ihmiset uskaltaa mennä niin kuin pieniin yrityksiin, kasvuyrityksiin, perustaa itse, no mä en tiedä, jos perustaa firman, niin ei ole ansiosidonnaista turvaa kyllä itsellä, mutta että jos sä oot jossain pienissä yrityksissä duunissa, kun sitten taas jossain jenkeissä ne kaikki kirkkaimmat mielet ja talentit menee varmoihin isoihin yrityksiin, korporaatioihin duuniin, että sitten myös niin kuin mä en tiedä, ajatellaanko tota myös oikeastaan, että saadaan niitä kasvuyrityksiä sitä kautta, että on sitä turvaa ja on joku niin kuin paha pehmeä patja, mihin tippuu, jos ei se vaikka startuppi menestykään. Niin mitä sä oot tosta mieltä? Tässä on tavallaan kaksi asiaa. Toinen on just se pehmeä patja, mistä puhut, että mehän hallituksessa taisteltiin silloin korona-aikana yrittäjille työttömyysturva, mitä, ja nytkään ei ole, me ollaan sitä esitetty, että se oli vaan tämmöinen korona-ajan. Että myös oikeistossa ajatellaan niin, että yrittäminen tehdään omalla riskillä ja sit ei tarvitse mitään erityistä turvaa. Tavallaan mä oon johonkin asti samaa mieltä. Et vähän on semmoista ajattelua, että riippumatta siitä, kuin hyvin sun yrityksellä menee, niin sun pitäisi olla oikeutettu johonkin hyviin tuloihin. Niinhän ei tietenkään ole. Mutta mun mielestä se, että ja mikä esimerkiksi jenkeissä on eri, niin sä yrität ja sitten se menee pieleen, niin sä voit esimerkiksi tehdä henkilökohtaisen konkurssin ja aloittaa uudestaan, niin Suomessahan viimeiseen asti velkavankeuteen joutuneilta niin vedetään niitä rahoja pois. Ja sehän on yhteiskunnallekin tosi haitallista, että jotkut ihmiset on 20 vuotta jossain velkakierteessä. Niin kun, että jos sä et koskaan näe, että sun kannattaa tehdä mitään, niin mitä siitä kukaan hyötyy? Ja sä et kuitenkaan pysty maksamaan mitään, varsinkaan jos sä et yritä mitään, koska sä oot niin kun lyöty. Niin, no joo, mutta se on yksi. Mutta sitten toinen on tämä, että jos ajattelee just tätä meidän osinkoveromallia, niin jos sulla on vaikka tämmöinen vanha perinteikäs sukuyhtiö, siinä voi olla 100 perillistä, ne ei ole koskaan käynyt sen firman toimitiloissa, ne on vaan sattunut syntymään siihen sukuun, niin joka ikinen saa sen osinkoverotuen, että ne maksaa 7,5% veroa vuodessa 150 000 asti. Minkä takia niin kun heitä pitää erikseen tukea, tämmöistä ei ole missään muualla maailmassa. Kun taas se startup-yrittäjä, sillähän ei ole, kun tämä siis tulee sitten nettovarallisuudesta. Se startup-yrittäjä, niin sehän se startupilla on yleensä vaan velkaa. No okei, jos se saa onnistuu hyvin saamaan sijoittajalta rahaa, niin joo, mutta ei siellä ole sitä, niin kun, se ei hyödy mitään siitä verotuesta. Itse asiassa, jos sä oot pienyrittäjä, joka tienaa alle keskitulon, niin sä et silloinkaan hyödy siitä verotuesta mitään. Et miksi me annetaan niin kun tukia niille, kenellä on paljon varallisuutta, kun eikö meidän pitäisi antaa tukia just niille. Musta se on ihan ok, että ahkeruudesta ja rohkeudesta ja muusta annetaan joku tuki. Meillä on ihan vinoutunut tämä ajattelu. Niin. Joo, ja sitten se, mikä just ehkä vähän itse snadisti, vaikka on niinku vasemmistohenkinen yrittäjä, mut kuitenkin on niinku, jotenkin tuntuu, että mä oon ollut myös järjestöissä duunissa ja te ollut jossain SAK sosiaalipoliittisen asiantuntijana vähän ja muuta, niin se on niinku jännä yhdistelmä, että siellä on, vaikka Vasemmistoliitto mun mielestä, ainakin niin kuin ohjelmassa joskus on ainakin tukenut yrittäjyyttä ja toi, mitä te puhutte, mutta sitten joku ammattiliitto skene, vaikka arvostan duunia tosi paljon, mitä ne tekee, niin kyllä siellä on aika sellaista yrittäjävastaista myös asennetta, mikä on hassua, koska tavallaan kaikki niputetaan jotenkin joksikuksi huikeiksi yrittäjiksi. Ehkä Suomen yrittäjät niminen järjestö on ollut niin kuin kovin vastakkainasettelija kaikista ja halunnut kaikki niin kuin perälaudat pois näistä työehtosopimuksista ja halunnut tämmöistä paikallista sopimista, joka niin kuin heidän esimerkillään olisi tämmöistä paikallista sanelua, että siinä olisi niin kuin työntekijä aina, kun on heikompi osapuoli lähtökohtaisesti, niin totta kai niin kuin siitä on tullut, että se vastakkainasettelu joskus on saattanut olla järjestöjen välistä tai järjestelmän välistä, mutta sitten se näyttäytyykin ihmisryhmien välisenä, jolloin siitä helposti tulee semmoinen vääränlainen identiteettijuttu. Ja kyllähän vasemmistossa on aina ollut niin kuin joskus, siis Suomen historian synkimmät ajat, ja mä nyt en löydä siitä mitään, mihin pitäisi, mutta jos nyt otetaan joku vaikka kansalaissodan ajalla, niin kyllähän siellä oli niinku näitä pienyrittäjiä, suutareita ja muita, jotka oli punaisia. Että tavallaan tämä on vähän vastakkainasettelu, mitä silloin ollut, ei koskaan enää pidä luoda eikä muuta, mutta tavallaan se vastakkainasettelu, mikä aina on ollut, jos nyt käytetään hyvin tämmöisiä perinteisiä termejä, niin kuin työn ja pääoman välinen, niin että se ei ole niin kuin yrittäjän ja työntekijän välinen, vaan sen, että meneekö se tuottavuuden hyöty, se, että yhteiskunta vaurastuu, niin niille, jotka omistaa, vai niille, jotka tekee työtä
riippumatta siitä, että olet se yrittäjä vai työntekijä. Miten itsetuntemus liittyy politiikkaan, se, että sä tunnet omia vahvuuksia ja heikkouksia, niin onko itsetuntemuksesta hyötyä politiikassa? No on varmasti. Musta tuntuu, että tai niin kuin, niin, sitä uskoo aina, että kaikki ihmiset on samanlaisia kuin itse, tai jotenkin ajattelee tiedostamattakin ehkä niin, että kun mä sanoin, että mulla oli tosi hyvä työ ennen kuin mut valittiin kansanedustajaksi, en mä todella, siinä oli omat stressin aiheuttajat, isotkin stressin aiheuttajat, ja se oli jotenkin paljon konkreettisempaa, ja se ei tullut kuitenkaan sillä vapaa-ajalle, vaikka se oli myös erittäin tunteita herättävä välillä. Ja sitten kun minusta tuli kansanedustaja, niin sen jälkeen voi olla, että myös olen muuttunut tosi paljon, ja, mutta että olen joutunut paljon miettimään sitä, että miksi mä teen jotain. Tai oliko tämän podcastin otsikko, että kuka sä oot, tai niin olen joutunut miettimään enemmän, että kuka mä oon. Ja siis jotenkin, että mä en tiedä, onko se silleen, että mä oon jotenkin muuttunut ihmisenä, vai se, että nyt on jotenkin semmoinen tarve jotenkin tulkita itseään, mutta joo, kyllä on joutunut itsensä kanssa tekemään töitä enemmän. Mietitkö niitä motivaatioita, mistä käsin sä teet vai minkälaisia juttuja? No joo, motivaatiota ja just sitä, että niin kuin aikaisemmin mä sanoin, että mä oon ajatellut, että mulla on paksu nahka ja mä en, niin kuin, että se ei vaikuta muuhun mitä, ja eikä mä sitten tiedä mikä vaikuttaa, että tämä nyt on, esimerkiksi tänään oli yksi asiantuntijakuuleminen ja sitten mä en mä tiedä, nyt mä puhun ihan sekavia, mä vähän hermostuin, mistä yksi asiantuntija sanoi, kun eihän asiantuntijoidenkaan tarkoitus tapella, eikä poliitikkojenkaan, mutta eihän on siellä niin kuin, ja mä olin eri mieltä ja sitten mä sanoin aika tiukasti ja sitten mulla tuli jälkikäteen semmoinen olo, että mä en tykkää haastaa siis riitaa ihmisten kanssa. Että olisiko tämän voinut jotenkin, niin kuin, että on niin, kuin niin monia asioita, että kun koko aika on ristiriita, niin mistä se sitten tulee semmoinen olo välillä, että voisiko joku muu tehdä tälle. Että on niin kuin erilailla loman tarpeessa kuin ehkä aiemmissa töissä. Joudutko se paljon menee sun arvoja vastaan sun duunissa? No en. Tämä on nyt varmaan epäreilua, tai mun mielestä tämä ei ole epäreilua. Mä sanoin aiemmin, että puhuttiin siitä, että jos mä oon viisikon jäsenenä tai TV:ssä tai muuta, että mun on helppo olla silleen siellä omana itsenä, että mä en vedä mitään roolia eikä mulla mitään roolia. Mun mielestä kaikissa puolueissa uskon, että ihmiset on lähtenyt politiikkaan aika vilpittömästi. Toiset ehkä vilpittömämmin kuin toiset. Toiset ehkä enemmän ajatellut tehdä uraa kuin toiset, mutta kuitenkin kyllä varmaan suurin osa on uskonut siihen puolueen valintaansa ja tekee oikeita asioita. Mutta sitten tulee se arki ja sitten tulee niitä ristiriitoja sen oman tekemisen kanssa, niin mun mielestä, ja tietysti mä oon jäävi, mutta että vasemmistoliitos on siitä helppoa, ja sen takia musta on ollut helppoa olla TV-paneelissa tai neuvottelussa muiden puolueiden kanssa, kun me edustetaan sitä, mitä me sanotaan edustavamme. Ja sitten kyllä usein tuntuu, että toisten puolueiden ihmisillä on semmoinen sisäinen konflikti, että niiden on pakko edistää jotain, mihin ne ei usko. Mutta tietysti jokainen nyt vastaa itsestään, mistä mä en voi mennä kenenkään pään sisälle, mutta et mä oon kokenut ainakin omasta puolestani, että mun puoluevalinta on silleen helppo. Että mun on helppo olla itseni kanssa, mutta että sit vaan niinä hetkinä, kun tuntuu, että on vähän liikaa yhdelle ihmiselle, niin sit sitä toki miettii, että voisin sitä tehdä elämällään muutakin. Niin, mietin liikaa yhdelle ihmiselle. Ja yksi niin kuin burnoutin vahva sellainen merkki on, että joutuu tekemään arvoristiriidassa itsensä kanssa. Mutta sitten sanoit, että vasemmistoliitossa ei tarvitsisi sitä niin pahasti tehdä. Mutta mietin, niin kuin toihan ihan kun sä oot
sä oot niin kuin puolueen eduskuntaryhmän johtaja ja sä oot vitsi Vantaan valtuustossa ja hyvinvointialueella ja sitten teet niin kuin 100 juttuja, olit ministerinä, niin onko se ollut kuin lähellä, että olisi niin kuin tiltannut kone ja pienet lapset vielä, no ei niin, niin pienet, mutta kuitenkin. No on se joskus ollut aika niin lähellä, joo, tai että joskus on vähän tiltannutkin ehkä, joo, mutta tota, mut sit siinäkin on just se, että politiikka on, okei, se on kompromissi. Ja hallituspuolueena, niin kyllä, oli semmoisia kompromisseja, mitkä muakin ärsytti. Et, ja usein itsellä ne on ollut esimerkiksi verotukseen liittyvä, mutta se on aika teknistä. Et mekin oltaisiin haluttu korjata monta asiaa verotuksessa, ja sitten me oltaisiin saatu enemmän rahaa sisään, ja Suomi olisi ottanut vähemmän velkaa, ja olisi ollut vähemmän perusteluita jollekin, että leikataan joltain vähempiosaiselta. Mutta koska me mennään hallitukseen sillä ajatuksella, me tehdään kuitenkin enemmän hyvää kuin mitä me annetaan, niin kuin että se menee oikeaan suuntaan, niin ei mulla ole senkaan ollut koskaan vaikea elää. Mä tiedän, että jotkut poliitikot ei oikein pysty tekemään kompromisseja. Meidänkin puolueessa mä oon nähnyt sellaisia ihmisiä, että koska siellä on aina joku huono juttu, niin sitten kun sunkin pitää äänestää sen huonon jutun puolesta, niin sitten se tuntuu niin kuin mahdottomalla. Mutta niin kauan kuin se kokonaisuus, että mä uskon siihen, mitä mä teen, ja mä oon koko ajan uskonut siihen, mitä me tehdään, että ei mulla ole siitä, kyllä mä väitän, ja se on niin kuin ollut helpoin osa tästä itsetuntemuksesta, mutta ehkä se on just se riittämättömyyden tunne. On se, että sä näet niin kuin koko aika, että asiat menee kuitenkin, ei sun ehkä omassa politiikassa, mutta kokonaisuutena niin kuin pieleen. Nytkin mä oon ulkoasiainvaliokunnassa ja aika vähissä on iloiset asiat. Niin. Et meillä on niin kuin Gaza, meillä on Jemen, meillä on Sudan. Yhdysvalloista tulee Trump todennäköisesti valtaan. Sä uskot siihen, että Trump tulee? No se näyttää nyt aikaa. Me käytiin just Yhdysvalloissa ulkoasiainvaliokunnan kanssa, ja sitten siinä oli sekin, että jos Trump ei tule valtaan, niin tämä niin kuin MAGA-jengi, Trumpin jengi, on kuitenkin todennäköisesti voittamassa sen republikaanin sisäisen hegemoniakamppailun, jonka takia esimerkiksi Ukrainaa ei tueta. Ja, niin kuin, jonka, et, niin, et, joo, aika paljon olisi maailmassa syytä, ja enhän mä nyt voi suoraan sanottuna, mä oon ulkoasiainvaliokunnan jäsen. Mä olin ministeri, tasavallan presidentin johtamassa ulko- ja turvallisuuspoliittisessa ministerivaliokunnassa. Vaikka mä olisin saanut koko suomalaisen poliittisen eliitin omalle kannalleni, niin me oltaisiin kuitenkin aika vähän voitu tehdä joillekin maailman poliittisille asioille. Et joka tapauksessa kaikki meistä on sitten aika pieniä tässä maailmassa. Onko sulla kuitenkin toivoa sun lasten ja lasten lasten tulevaisuudesta, vai onko välillä toivoton olo tai kuin usein? Niin, sitten meillä on ilmastonmuutos. Kaikki, jos ajattelisit vaan niin kuin... Pitkäänhän oli... Se on musta inhimillistä, että... Ja siis kyllä mäkin en todellakaan en ole siinä niin kuin parempi ihminen. Että totta kai mun oma lapsi on niin kuin ykkönen. Tai siis, että jos mun omalle lapselle sattuu jotain, niin totta kai mä koen sen vahvemmin kuin jollakin toisella puolella maailmaa, en mä tiedä. Siellä nyt koko ajan sattuu jollekin lapselle jotain, mä en tiedä siitä. Ja se on ihan selvä, että mitä lähempänä, niin sen vahvemmin sä koet sen. Ja kyllä mä niin kuin johonkin rajaan asti ymmärrän sen, että politiikassa näin tavallaan kuuluukin olla, että sitten sä oot kunnallispolitiikassa, niin sä mietit, mä mietin vantaalaisten lasten asiaa. En mä voi niin kuin miettiä joensuulaisten lapsen. Mulla on vähemmän vaikutusvaltaa sinne. Ja sitten mietin suomalaisten lasten Eurooppa, maailma. Niin, että sä vaikutat siihen, mihin sä voit. Ja sä teet parhaasi. Ja tää on niinku tervettä, että politiikassa sulle ei ole mitään... Tai että sä ymmärrät, miten se asia menee. Ja sitten samaan aikaan niin mä koen niin kuin... Mä oon kokenut koko aikaan... mä kerron sitten Brasiliasta. Niin musta tuntuu ihan hirveältä, että jotkut on silleen, että ei se nyt kuulu meille ollenkaan, mitä brasilialaisille lapsille tapahtuu tai Jemenille Gazassa lapsille tapahtuu. Että kyllä musta niin kuin jo ihmiskunnan pitäisi miettiä. Sitten päästään vielä siihen, että onko eläinten kärsimys. Mutta ei mennä nyt siihen, sulla on rajattu aika. Niin tavallaan se, että nyt sitten pitkään suomalainen poliittinen keskustelu oli ehkä sitä, että pitääkö meidän olla solidaarisia joidenkin muiden maiden lapsille. Se vastakkainasettelu käytiin niin kuin kehitysyhteistyö. Että jos me ei anneta rahaa Afrikkaan, niin sitten me voidaan hoitaa ne Suomen köyhät ja lapset.
No nyt sitten, kun sitä rahaa ei enää anneta sinne Afrikkaan, sitäkään, mehän ollaan koko ajan annettu vähemmän kuin vaikkapa muut Pohjoismaat niin prosentuaalisestikin. No nyt sitten sitä vähennetään entisestään. Niin nyt sitten kuitenkin leikataan näiltä suomalaisiltakin lapsilta. Ja sitten niin kuin, että se solidaarisuus ei ole, sanotaan, että niiden vanhemmat on laiskoja, että ei niiden kuulu saada. Niin kuin, ja että se solidaarisuus menee kotimaassakin nolliin. No sit vaikka sä ajattelisit kauhean itsekkäästi, niin se, että meillä on paljon syrjäytettyjä lapsia, joille ei ole mitään näkymää tulevaisuudesta, niin ei se ole ihme, jos meidän sitten joku menee katujengeihin ja tekee nuorisorikollisuutta ja muuta. No eihän se voi olla vaikuttamatta sun omienkaan lasten hyvinvointiin, ne on samoin luokilla. Okei, no sitten jotkut muuttaa Kauniaisiin ja West Endiin ja ajattelee, että no me ollaan täällä meidän kuplassa. Ja tämähän se Suomen vahvuus oli, että me niin kuin oltiin enemmän vähemmän samassa veneessä. Kaikki oli samoissa kouluissa, armeijassa vähintään tavattiin toisiamme. Et jotenkin ei oltu omissa kuplissamme. Nyt enemmän mennään myös sosioekonomisesti niihin omiin kuplimme. Ja sitten on tämä niin kuin kuplat siitä, että erilaisten vähemmistöjen ja näin. Ja nyt sitten niin kuin koko aika se semmoinen, onko se nyt sitten koheesio se sana tai mikä, se meidän niin kuin yhteinen kokemus vähenee ja kaikki ajattelee vaan itseään. Ja kuin pieneen sä sitten vedät sen. Ja mäkin sanoin, että totta kai mä niin kuin sitä omaa lasta, että ymmärrän sen. Mutta sitten mä toivoisin, että politiikassa taas alettaisiin katsoa niin kuin yhteisöä. Se, mistä tykkää vasemmistoliitossa, koska se... Siellä on paljon kuitenkin sitä kohtuullisuutta, mikä on mun mielestä unohtunut, vaikka onkin yrittäjä, niin jotenkin se sellainen niin kuin kohtuus on vähän unohtunut sieltä oikeisto- ja yrittämispiireistä, että riittäisikö niin kuin kohtuullinen. Sitten oikeudenmukaisuus, sitten ehkä jotain viisaus, rohkeus, nämä on niin kuin jotain sokratesilaisia hyveitä. Ja myös, jos jokin vanhoihin filosofeihin, niin sitten se on myös siellä ollut jossain antiikin Kreikassa se niin kuin itsetuntemus ja se tunne itsesi on ollut joku Sokrateenkin juttu, niin minkälaisia luonteen vahvuuksia ja heikkouksia sulla on? No, mä ainakin luulen olevani semmoinen, että mä aika hyvin yleensä tiedän, mitä, tai luulen tietäväni, mitä muut ajattelee, ja että pystyn, että sekin on eri asia, että silloin kun mä oon ollut vaikka viisikon jäsen, niin silloin, että siinä johdetaan hallitusta, hallitus johtaa Suomea ja se on aika vakava paikka. Ja niin kuin mä sanoin, että mä en tuntenut edes kauheasti taakkaa harteilla siinä tilanteessa, kun mä ajattelin, että mä osaan tämän. Mutta siinä mä koko aika niin kuin omasta mielestäni pystyin aika hyvin lukemaan muita ja neuvottelemaan. Ja siinä tilanteessa mulla ei niin kuin todellakaan ole itsellä koskaan ajatus, että mä yritän provosoida jotain, tai, vaan mä haluan siitä kaikkien kannalta mahdollisimman hyvän lopputuloksen. Ja siksi musta tuntuukin ehkä niin väärältä, jos mä huomaan, että joku toinen joutuu vetämään jotain, mitä ei ehkä haluaisi vetää, semmoista linjaa. Ja niin silloin se on niin kuin helpompi neuvotella. Mutta tämä on eri asia, kun tämä tapahtuu just siinä niin kuin suljetussa, minne ei kukaan muu ole näkemässä. Varsinkin niin kuin viisikko neuvottelee, niin siinä on ehkä korkeintaan ne lähimmät avustajat ja that's it. Kun taas sitten, kun me ollaan eduskunnan suuressa salissa, niin totta kai se on ihan erilainen tilanne, koska siinä on, ja totta kai kaikki siinä puhuu vähän muillekin kuin vaan toisillensa. Mutta mä koen ehkä, että se on se mun, tai mä ainakin ajattelen olevani vahva siinä, ehkä mä oon heikko siinä, että sit mä otan niin kuin, siinä tilanteessa mä usein tiedostankin ottavani itseeni, ja niin kuin tänäänkin, että joku asiantuntija sanoo joku asia, joka mun mielestä on ihan väärin, niin mä tavallaan, vaikka se ole millekään muuhun edes kohdistettu, niin mä tavallaan joskus otan niin kuin asioita itseeni, että miksi te ette niin kuin ymmärrä, että olette väärässä. Miten se vaikuttaa suhun? Sitten meneekö sulla pitkään? Lähteekö se sitten, kun sä lähdet himaan ja näet familyn, niin unohtuuko ne vai jääkö ne kalvamaan jotkut jutut? No se on hyvä siinä, että on se perhe. Silloin kun mä olin ministerinä, mä kerroin, kun se auto palauttaa illalla siihen, niin se on tietysti kammottavaa, että lapset on niin nukkumassa ja sä et näe niitä. Hyvä puoli oli se, että mä tiesin, että se on 7 kuukautta. Onhan se nyt aika pitkä aika, mutta ei, onhan siinäkin nyt muutama vapaa päivä ja muutama lomapäivä. Mutta tavallaan koko perhe ja kaikki tiesi, että tämä on nyt tämä. Jos mun pitäisi olla 4 vuotta semmoisella diilillä, että mä en paljon näe lapsia, niin se olisi aika paha. Ja siis kaikki kunnia niille, jotka sen pystyy tekemään ja järjestelemään omaa elämänsä.
Mutta nyt sitten kun on rivikansanedustaja, niin sitten taas se, että sä ehdit ole lasten kanssa ja sulla on se oma elämä eri tavalla, niin kylmää sanoisin, että aika vähän mä. Joskus menee yöunet ja kyllä mulla on ollut, siis sehän on ihan hirveätä, sit kun tulee se unottomuus ja sitten tulee se kierre. Mä luulen, että se on aika monella poliitikolla ollut, mulla on ollut. Ja sitten siitä tulee kaikkea muutakin henkistä pahoinvointia, kun ei nuku tarpeeksi. Mä oon ollut huono nukkuja, ehkä toiset meistä on parempi. Hesaris joku sanoi, olisiko se joku unitutkija, että hän uskoo, että kaikki menestyvät poliitikot on hyviä nukkuja, koska ihan niin sitten mä ajattelin itseään, että no voi hemmetti, että ehkä musta ei sitten ole. Mutta siis, että tämmöiset asiat kyllä vaikuttaa, että ehkä siinä voisin olla niin, vahvempi. Niin mä mietin, miten te niin vaikeita asioita ja mitkä ei ole varmaan kovin yksinkertaisia kuitenkin asioita, että miten, niin sun, miten sun pää ei ylikuormito ja miten se, niin se yliajattelusta pääsee jotenkin eroon tai yöllisestä duuniajatuksesta, niin onko sä siihen keksinyt mitään keinoa vai pitääkö ne vaan lusia ne tuskaset työt? Niin, en mä tiedä varmaan siinä kun rajat niin kuin kaikilla ihmisillä, että tarvittaessa sit pitää vaikka hakea apua tai niin kuin, että jotenkinhan se pitää saada poikki, että jos ei saa nukuttua ja muuta. Mutta meillähän tietysti me ollaan etuoikeutettu siinä, että meillä on hyvä työterveys ja kaikki, että mä oon miettinyt sitä, että just joskus 70-80-luvulla vielä ei ollut tämmöistä toksisuutta, mistä mä oon nyt tässä puhunut, ei ollut miljoonaa viestintäkanavaa, asioita käsiteltiin hitaasti, niin siis koko elämisen tahti on ollut aivan eri, ei pelkästään poliitikoilla, vaan muutenkin, mutta varsinkin poliitikoilla. Nyt tulee EU-direktiiviä koko aika ja hirveästi asioita, miten maailma muuttuu nopeasti. Niin joo, mutta sitten toisaalta niin siihen maailman aikaan, niin esimerkiksi ne on ryypännyt ihan hirveästi. Ja siis se on ollut aivan niin kuin, kun lukee niitä aikalaiskertomuksia, niin toisella tavalla raskasta. Ja en mä tiedä, onhan se monella tapaa nyt terveempää, että silloinhan moni on kyllä ollut aika syvissä vesissä ja silloin ei ole apua haettu eikä ole sitä ehkä saatukaan, en tiedä, mutta. Keskittyykö poliitikot nyt enemmän hyvinvointiin kuin ryyppäämiseen? No joo, että kyllä yhden käden sormissa on ne, kun mä oon miettinyt, että onkohan joku maistissa päiväsaikaa ollut tai jotenkin. Se on myös muuttunut vähemmän toksisesti jossain mielessä. Kyllä, kyllä. Joo. Mäkin yritän käydä 2 kertaa viikossa eduskunnan kuntosalilla. En siinä onnistumatta. Joo. Ketkä on kovimpia kuntosalilla kävijöitä? No en mä nyt ehkä lähde nimiin nostamaan, mutta kyllä sielläkin näkee itse asiassa, muutamat urheilijat siellä pitää sit kunnostaa huolta eduskunnassakin. Ja varmaan jotkut käy sitten kotikuntosalilla. Mulla on taas se, että jos mä pääsen kotiin sinne perheen kanssa, niin sit mä en lähde enää mihinkään. Että kyllä mun pitää se yrittää se tunti irrottaa sit päivästä. Niinpä, ja vaikka on puhuttu toksisuudesta muuten, niin onhan toi varmaan ihan mielettömän kiinnostava duuni. Ihan niin kuin, vaikka tuossa viisikossa oleminenkin, niin voisi luulla, että se oli kyllä ihan mieletön kokemus. Kyllä joo, eikä siinä sit kun sä teet niin kuin sen koko ajan sä töissä, niin silloin mä itse asiassa nukuin jopa aika hyvin. Että sit sä menet siihen kotisänkyyn ja sit sä nukahat ja eikä siinä. Niin. Ehkä se on myös se, että silloin kun sulla on se tosiaan se tunne, että sä pystyt vaikuttamaan, niin silloin on mun mielestä helpompi olla. Musta ei ole semmoiseksi poliitikoksi, joka koko ajan vaan vastustaa kaikkea. Mä tiedän, että niitäkin poliitikkoja on. Mitkä on vielä, mä kysyn, että mitkä on Vasemmistoliiton vahvuudet ja heikkoudet? No vahvuudet on musta ehdottomasti, minkä mä sanoin aiemmin, että on niin kuin helppo olla itsensä kanssa meille. Se mitä me ollaan, niin me ollaan sitä. Me ajetaan sitä ja me ollaan niin kuin aika rehellinen puolue ja ja ei, meille ei, jos joku lähtee politiikkaan tekemään vaan uraa, keräämään virkanimityksiä, niin sitten yleensä ei kannata tulla Vasemmistoliittoon. Eikä siis meiltäkin, kyllä ihmisiä tulee valituksia näin, mutta et me ei ole nyt ehkä ensisijainen siinä, että ei se nyt toivottavasti ole mikään dead end
kyllä mä nyt joskus on miettinyt, että tässä on aika iso leima, että mikä mun B-suunnitelma sitten olisi. Niin tota, mut, mikä se on? Onko ei, mulla ei siis ole mitään. Tai siis on, no itse asiassa mä miettinyt, että sitten mä varmaan pyrkisin yliopistoon. Että mähän on siis ammatillisen koulutuksen käynyt ja tota, silloin kun mä oon Datanomics opiskellut, niin oli Microsoftin NT ja Windows 95, niin tota, se ei oikein niin kuin ole kovin kuranttia osaamista enää. Niin, tota, niin varmaan mä sitten pyrkisin jo opiskelemaan, mutta tota, Vasemmistoliiton heikkoudet vielä. Niin, no heikkoudet, silloin kun mä oon tullut mukaan, niin olisi ollut paljon helpompi luetella niitä. Et silloin ne semmoiset stereotypiat, mitä meihin lyötiin, että me ollaan niinku dogmaattisten, jotenkin vanhakantainen, niin silloin osalle porukkaa se oli varmasti totta. Ja koska meillä oli keskimääräistä vanhempi äänestäjäkunta ja edustajakunta, niin totta kai se näkyi myös helposti siinä, että miten ajat nähtiin maailmaa. Nythän me ollaan oltu nuorin puolue, naisistuneen puolue. Ehkä tämä, mä tiedän, että tämä ei ole nyt reilu vastaus, mutta tota, tai on. Tämän voi nyt kääntää, miten sen haluaisit kääntää, mutta kun tämä ei ole pelkästään meidän vikaa, mutta me emmekään ole osattu tätä korjata. Ja se yksi, mikä tässä toksisuudessa siis onkin, tai jotenkin mikä mua ahdistaa, on se, että tämä yhteiskuntahan jakaantuu tosi paljon nyt sukupuolittain. Ja tämä ei tosiaan ole pelkät, mutta se puoluepolitiikassa näkyy silleen, että naiset äänestää Vasemmistoliittoa, vihreitä, demareita, miehet äänestää kokoomusta ja perussuomalaisia. Mitä nuoremmat ikäpolvet, niin sen melkein enemmän tämä menee näin. Ja siis kyllähän tämä näkyy siinä, että ketä tulee valituksikin, että meitä on niin kuin kaksi miestä meidän eduskuntaryhmässä. Silloin kun mä olen liittynyt tähän liikkeeseen, niin tosiaan oli ehkä kaksi naista. En tiedä, mutta aina meillä on ollut naisia, mutta mie oli niin kuin hyvin erinäköistä. Kun me katsotaan kaikkia arvotutkimuksia, miesten arvomaailma on koko aika kovempi ja kovempi. Ja naisten arvomaailma, en mä tiedä onko se pehmeämpi, mutta se ei nyt ainakaan ole niin kuin kovempi. Et se eriytyminen on tosi iso juttu. Yleisesti, miten elämä nähdään elämän arvoissa, mutta politiikassa, mutta esimerkiksi ammattiyhdistysliikkeessä, naisvaltaiset liitot, siellä ollaan vielä vaikuttamassa. Ammattiyhdistysliikehän usein on nähty ei pelkästään niin kuin solidaarisuutena, vaan myös oman edun ajamisena. Sille, että kun kaikki siivoojat on yhdessä, niin sit siivoojat voi vaatia parempaa palkkaa, koska jos ne ei saa parempaa palkkaa, ne menee lakkoon ja sitten tulee sotkusta. Mutta nyt sitten miehet enemmän näkee silleen, että mä pärjään kyllä itsekin, vaikka ne olisi semmoisella alalla, jossa ammattiyhdistysliike on tapellut niille ne kaikki edut, mitä niillä on. Et ei ole. Ja sitten, että ajatellaan niinku todella individualistisesti, itsekeskeisesti. Se on hassu, että jotenkin samaan aikaan tuntuu myös sellaista, myös miehiset niin kuin pehmeät arvot ja tunteet kasvaa, niin kuin kasvattaa, että se tulee sieltä vastakohtaisesti. Että mä jotenkin uskon, että vasemmistoliitto ja pehmeät arvot ja jotenkin sään välittäminen ja mieheydessäkin niin kuin feminiiniset, jotenkin yleisesti feminiinisesti ajatellut puolet, niin alkaa kyllä kasvaa. Että mä jotenkin niin kuin mä luotan siihen, että tämä myös tasoittuu toisesta suunnasta, mutta ja kuin huonoksi tilanne pitää mennä. Niin, ja mä uskon, että sä oot oikeassa siinä, että yksilölle on sallitumpaa olla, näyttää heikkouksia ja olla niin kuin feminiinisempi. Mikä ikinä nämä sanatkin on vähän, mutta et joo, yksilönä, jos sä oot mies, niin sä saat nykyään poiketa stereotypiasta enemmän kuin mun nuoruudesta. Mun nuoruudessa oli kyllä aika niin kuin kovaa. En tiedä, minkä ikäinen sä oot, mutta mä oon siis 73, mä oon 80 vuoden nuorempi. No niin, että sä tiedät, mitä se on kans ollut ja että se on mennyt koko ajan parempaan suuntaan. Mutta sitten kyllä me nähdään näistä arvotutkimuksista, että se semmoinen niin kuin massa on kuitenkin jotenkin. Että onhan meilläkin miesäänestäjiä, enkä mä sano, että kokoomuksia perussuomalaisista äänestäessä on varmasti hyvinkin herkkiä ihmisiä. Mutta jotenkin kyllä se arvomaailma, siis se on aika kiistämätöntä ja se ei ole pelkästään Suomessa, vaan tämä on niin kuin globaali ilmiö. Että tota, ja se ei ole pelkästään miehet ja naiset sitten, jos Yhdysvalloissa puhutaan paljon, että se on niin kuin liberaali rannikko, korkeasti koulutetut kontra sitten matalasti koulutetut. Ja nythän tämä menee vielä niin, että keskimäärin miehet Suomessakin alkaa olla matalasti koulutetumpia. Ja sen takia mäkin olen ajatellut, että kun mäkin olen amiksen käynyt, niin mä voisin jotenkin ja kun jonkin verran mä oon saanut kiertääkin amiksia, varsinkin mä olin opetusministeri, mä kävin siellä ja juttelin,
niin siinä on myös semmoista, niin, no nyt tämä menee ja tästä voisi puhua tosi pitkään, mutta myös esimerkiksi halveksutaan koulutusta, halveksutaan sellaista, joka ei se lähde, se on niin kulttuurillinen asia. Kuinka paljon se lähtee siitä yksilöstä ja kuinka paljon niin siitä ympäristöstä yhteiskunnasta, niin se on tosi vaikea tavoittaa. Mistä, mutta osaako sanoa, mistä se arvojen koventuminen, sanotaanko niissä tutkimustuloksissa, että mistä se johtuu? No, miesten arvojen koventuminen. No, mä en ainakaan ole löytänyt semmoista. Että kyllä mä tiedän, että monissa tutkimuksissa on vähän erilaisia, lopputulemia. Kun puhutaan vaikkapa tämmöisestä niin kuin, että rasismista suoranaisesta ja muusta, niin sehän usein on niin kuin, että esimerkiksi sotien jälkeen tulee semmoinen aika, kun halutaan luoda rauhaa ja sitä yhtenäisyyttä ja muuta. Ja sitten mitä kauempi siitä on, niin on helpompi ruveta lietsomaan vastakkainasettelua ja näin. Jotain tämmöistä voi olla, että kun me nähdään, että ympäri maailmaa, niin sitä semmoista nationalismin ja muun lietsomista tapahtuu. Mutta sitten se, että kuinka paljon ja mikä yhteys sillä on sitten siihen, niin kuin mä sanoin, että kotimaassakaan ei enää tueta solidaarisuutta, niin mä en väitä, että mä osaisin. Joo. Miten sunkin vaaliohjelmassa oli paljon niin kuin ilmastonmuutoksen, luontokadon estämiseen, niin miten vaikuttavia asioita, niin miten sä näet, että vasemmistoliitto eroaa vaikka vihreistä nykyään, niin kuin jos ei mieti talouspolitiikkaa, vaan luontoarvoja? Niin, mutta siinä sitten ehkä nyt tullaankin siihen, että no, suoraan sanottuna, jos me puhutaan vaikka luontokatoa, ilmastonmuutos, niin emme siinä oikeastaan erota millään lailla siis siinä niin kuin perusasiassa, mutta sitten tullaan siihen talouspolitiikkaan. Hyvä tämmöinen konkreettinen esimerkki on, että mä oon ollut vasemmistoliiton poliittinen sihteeri 2009-2010, kun me kirjoitettiin meidän ohjelmaa. Mä vieläkin muistan, että mun henkilökohtainen yksi juttu oli, että sinne pitäisi saada hiilitullit. Eli siis, että jos EUn sisällä pitää verottaa hiilipäästöjä tai sitten päästökauppa. Meidän mielestä verottaminen oli parempi kuin päästökauppa. Päästökauppa valittiin, no that's fine. Mutta kun täällä ruvetaan laittaa hintaa päästöille, niin jotta estetään työpaikkojen ja saastuttamisen niin kuin vuotaminen sinne, missä ei laiteta hintaa, niin tarvitaan hiilitullit. Ja vihreät oli monet ihan raivona, että ei tämmöistä voi tehdä, että niin kuin vapaan kaupan vastasta, että tämä on niin, kuin niin 1980-lukua, että nyt me ollaan vapaa kaupan ajassa. No nyt tänä päivänä sitten EU on vihdoin säätämässä ne hiilitullit. Mä sanon, sen takia, että vasemmistoliitto on sitä vaatinut 13 vuotta, mutta pikkuhiljaa niin kuin kaikki on nähnyt, että joo, että jos me kiristetään tarpeeksi näitä päästöjä, niin jos me halutaan, että meillä on jotain työpaikkoja täällä, niin sitten meidän pitää myös ruveta kiristämään meidän alueen ulkopuolelta, ja ei ole mitään muuta keinoa kuin ne hiilitullit, koska sitten moni muu maailman maa ei halua tulla muuten mukaan tähän. Ja tämä on niin kuin hyvä esimerkki siinä, että okei, no vihreätkin varmaan nyt kannattaa hiilitulleja, eli sinänsä niin kuin vähän vanhentunut esimerkki, mutta kun meidän mielestä niin kuin sosiaalipolitiikkaa ja ympäristöpolitiikkaa ei voi erottaa talouspolitiikasta. Vihreät ehkä enemmän vieläkin perustelee kaikki kannat niin, että he niin kuin valitsee aina parhaan argumentin, kun meidän yhteiskuntakäsityksessä ei voi jokaisesta asiasta valita niin kuin rusinoita pullasta, vaan pitää olla niin kuin selkeämpi kokonaisuus, jotta se voi toimia. Ja totta kai mäkin aina ajattelen, että pitää valita paras argumentti, mutta silloin kun se on ristiriidassa sen kokonaisuuden kannalta. Et ei voi esimerkiksi kuntatasolla, niin ei voi ajatella, että me saadaan nyt tähän kouluun halvemmalla siivous, yksityistämällä se siivouspalvelu, kun sitten mitä enemmän me yksityistään sitä, niin lopulta me menetetään se koko, niin kuin, en mä tiedä, että kestäisi niin kauan selittää, mutta tavallaan sä et voi jostain asiasta irrottaa niin kuin yksityiskohtia muuttamatta sitä kokonaisuutta. Meinaat sä tulla Vasemmistoliiton seuraavaksi puheenjohtajaksi? No, olen onnellinen siitä, että Li Andersson on vuoteen 2025 näillä näkymin puheenjohtaja, koska se tarkoittaa sitä, että voi vilpittömästi sanoa, että on liian aikaista vastata, koska se olisi epäreilua liitäkin kohtaan nyt ruveta käymään puheenjohtajakamppailua. Ja kun mä aiemmin sanoin, että joskus miettii, että voisiko joku muu, pahimmilla hetkellä mietin, että voisiko joku muu tehdä. Ja poliitikot joskus puhutaan, että kuka on niin kuin idoli, ja mä aina sanon Ele Alenius.
en nyt kerro sen, kaikki ei ehkä tiedä kuka Eli Alenius, mutta syvästi kunnioittamani SKDL:n johtaja, joka fyysisesti pienikokoinen mies seisoi suoraselkäisesti Neuvostoliittoa vastaan ja puolusti suomalaista demokraattista sosialismia, niin se on helppo sanoa. Ja mä en koskaan halua niin kuin omista työkavereista silleen hirveästi, mutta kyllä mä sanoin, että nyt Liita, kun mä oon seurannut, ihminen, joka tekee niin paljon töitä ja niin hyvin, niin jotenkin kyllähän sitä on niin kuin helppo olla siinä vieressä ja tsempata ja toivoa, että Lii jatkaisi ikuisesti, mutta mä tiedän, että sekin on epäreilu vaatimus, niin jos nyt lähdetään siitä liihoittamaan vuoteen 25 ja sitten se on joku muu meistä. Lii on huikea ja säkin oot Jussi huikea, tsemppii tulevaan kaikkeen tekemiseen ja olemiseen ja rauhaa. Kiitos samoin.